Sinä et ole maalta. Ihanko totta? Kyllä. Mistä arvasi? Sen näkee. Vai näkee? Joo. Niin kuin mistä? Kaikesta. No katohan, näästähän käy kiinni, kun hunaja just semmosen miehen, joka saa tanssia paremmin kuin muut. Luo vanhan kiviaidan ja ruusupensaat jo kätkisen. Vaan satumassa silloin. No se Tenho, se on sitten kaikenlainen mies. On kuin mies, on kuin pierun kuori ja puhuu, kuin Amerikan omistajalla. Minusta se on ihan miellyttävä oloinen kaveri. Kyllä, kaikkea muuta kuin hyvä koira. Se on niinku pystyyn paskannettu lapamato. Niin, mutta ihminenhän muuttuu ja... Minkä takia teidän kaikkien pitää aina olla minua oikomassa, että tietten on tuolta ja tietten on tätä, mutta elää vahingossakaan on noin tai näin! Minkä takia ihminen ei saa olla vapaa niinku taivaan lintu? Silloin me kohtasimme illoin, vaan satu kerran päättyi ja tuskan tunsin niin yllättäen. Nautitaan ulkoisesti sijoille. Hupsista! Mies vähän viinalle haiskahtaa. Parempi viinalle kuin sijanpaskalle, vaan mitä te on? Arvoisat sanankuulijat! Olessani tulossa tänne seurapaikalle, näin tien ohessa sateen hakkaaman lehmän paskan. Ajattelin, että missä minä olenkaan aikaisemmin nähnyt tämän saman lenseä ilmeen. Tässä. Tässä. Oi herra! Anna tänne Lavosen Heskalle uusi naama, kun tällä entisellä ei ole käyttöä muualla kuin pornokuvissa persereikänä! Persereikänä. Perkele! Niinpä niin. Aha. Mä koitan vihjata sulle, että on nyt ohi. Slut på slövande. Kioski on nyt kiinni. No eikö mitenkään? Ei vaikka miten puristais. Adios, stupido! Vain jo heräsi, ken tuulen luottaa, turha tyyntä on vuottaa, unihiekasta kauniita kuvia. Tervetuloa Siilinjärven kesäteatteriin kesällä 2013.